oliko vähän kuumottava toi? Pikku reitti siis... tuonne, mä ajattelin, että me tivutaan tonne ojaan. Ei, mutta siis se näytti sieltä, mua kuutti siis ihan... Hyvää huomenta, vlogi. Uusi päivä, muuttopäivä. Tää oli hieno villa, mutta aikansa kutakin. Sitten lähdetään varmaan Ubudiin, koska siellä on tullut aika kiva juttu ainakin. Onko tänään maanantai? Huomenna mennään ainakin aika siistiä aktiviteettiin. Eiköhän tänään kaikkea kivaa keksitä, kun pojat tosta heräilee. Joo, huomenta vaan. Niin jo tämmönen muistus, että aika moni katsojista vielä käy niinku tilaa tää kanavaa ja näitä tulee niinku joka päivä, niin kannattaa painaa sitä nappia, koska sitten tiedätte, koska tulee video, niin mitä? Tiedätte, koska tulee video. Tai siis niin, tilatkaa kanavaa ja laittakaa vaikka ne ilmoitukset päälle, niin ootte sitten ekana katsomassa. Näette nämä ensimmäisenä jännittävät suhdekoukurat. Joo. Eikä siihen. Tervetuloa videon pariin. Mä näen sun temppu. Hyvää huomenta. Eipä tullut Ilari, vaan tulin minä. Ja ollaan kyllä herätty aikoja sitten, mun piti vaan tulla ihan piruuttaen tekee tommonen verho-aloitus, kun Ilu niitä aina tekee. Mä jättää kyllä chilli. Jumalation. Kivat nähtävyydet. Tänään muutetaan Ubudi. Ei tiedetä vielä, että minne, mutta jonnekin sinne. Niin joo, unohtui eilen näyttää näitä paitoja, niin tota... Ostin tällaisen korispajan itselle. Ok. Jii. Ihan leija ainakin meikän mielestä. Ja sit ostin velipojalle tämmösen. Onks tää nyt niinku Naruto? Mun mielestä ihan siistei, maksoi joku 30 yhteensä, ettei silleen niinku hirveä paha hintasi. Joo, ei mulla kyllä muuta ollut. Lähetän tästä ajan skootterilla, moro. Ei ollakaan skootterin kyydissä. Ollaankin tota apostolin kyydissä. Oi, äijä ainakin näytti siinä puulilla ihan apostolilta. Siis sä näytit. Mä en tiedä, mulla piti olla 20 gigaa dataa, mutta mä oon käyttänyt nyt 30 ja tää toimii edelleen, joten mä en tiedä kuka maksaa. Ei kukaan. Ei kukaan. Infinite, mikä? Data glitch. Joo. Mut joo, meillä ei oo kämppää vieläkään, niin meillä oli checkoutti nyt. Niin me käydään syömässä ja otetaan kämppä ja syödään ja sitten me mennään Ubudiin. Meillä oli aika hyvä yritys ottaa kämppää. Me istuttiin alas, kolme äijää, kaikki otti puhelimen, meni Airbnb:hen. Selaili joku puoli minuuttia, sit kaikki silleen, että ei jaksa enää. Et kattokaa joku muu. Mutta yritys on tärkein. Siinä oli sitä tekemisen meininkiä, mutta se on vaikea, kun niitä vaihtoehtoja on niin monta. Sitä on helpompi, mitä lähempää ottaa, niin sitä vähemmän vaihtoehtoja on jäljellä. Eli think quick. Eiku, think. My brain is not braining right now. Ok, tästä tulee ruoka. Ruokaa. Kato tää. Tää on super satisfying. Oh yes. Oh my god. Kyllä tää passelee, passaa. Joo. Aleksandra, tässä on teidän häävenue. Ei kun venue, ei mikään venue. Onks se paikka? Ise, mitä sä aiot tehdä ensimmäisenä, kun sä menet takas Suomeen? Tätä on itse asiassa kysyttykin aikaisemmin. Veikkaan, että mä en Aleksandran luokka. Aha, minkä takia? Mulla ei oo kämppää, niin mun pitää mennä nukkuun jonnekin. Tää Ilu ei päässyt sua sen luo. Ei Ilulla kaa kämppää. Ilukin tulee varmaan Aleksandran luokka. Jos Extralla olisi maskotti, niin se näyttäis tältä. Ja muuten, tuleeks just skootteri? Tulee. Viitta vaan. Kyllä surffaamaan täytyy päästä, se on ihan sale. Sinne mennään. Niin, kun joku aiemmin puhui siitä, että pitää näyttää, missä me niinku oikeasti ollaan kartassa, koska meidän niinku kaupungissa Siasaksa, niin joku oli nyt muistuttanut sitä, koska muistin tehdä se yhdellä videolla. Ja sen jälkeen me unohdettiin se. Niin nyt me ollaan tässä. Ja nyt me mennään... Tonne. Minne? Tonne. No joo, ihan vaan joku oli kommentoinut, että ihan hyvä muistutus. Tää on vaan muistutus. Me ollaan tullut ihan kauan. Tää surferi nyt unohti jotain. Nyt jäi jotain. Was it fun? Ei oo, jo noin 30 sekuntia toi. Jotain jäi. Varmaan uikkarit. Joo. Niin mikä tää nimikulttuuri oli, että jokaisen ekan lapsen nimi pitää olla Vaijan? Ryan. Kenellä? En mä tiedä, mutta täällä on taas tää, ketä hostaa tätä Airbnbitä. Se nimi on Vaijan. Onko? V-A-Y-A-N. Vaijan. Eikö sä sanonut, että joku semmonen, että eka lapsi täällä nimetään saman nimeä? Jotain Hermanni niin kyllä selitti sit. Semmosta, että hei, me ei tehdä edes skuutteriklippiä. Mä teen taksiklippiä. Joo.
Tervetuloa meikäläisen matkalle. Ai niin joo, mä otan nää teidän kamatkin. Jätkät painaa skootteria, sit seuraavaks vähän reilu tunnin tonne seuraavaan stoppiin. Yes sir. Jep, jep, jep. Hyvä, kiitti boss. Okei. Okay. No niin, kato, se ei puhu suomea. Ai, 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 ai. Thank you, boss. Yes. Thank you, thank you. Hei, nää peril, pojat. Kaikilla on sade. Joo. Oi, tää on hyvä, kun täällä on ilmastointi ja kaikki. Mä en oo hypännyt tohon skootterigeimiin ihan vielä mukaan, mutta toimi. Your friend by bike? Yes. Only you? Only me. Täällä on niinku todella kapeit katuja. Ihan siis kaikki kadut. Sitten jengi vetää täällä niinku... Oh, nyt tästä irtosta toi tupsu. Täällä on siis todella paljon kapeet katuja kaikkiaan. Ja nää ajelee täällä silleen ihan moksiskaan ja... Niinku vertaan Suomen liikenteeseen, niin tosi läheltä ajetaan toisiaan. Mä eilen hyppäsin Hermannin kyytiin siis skootteriin, niin kyllä mä sanoin, että mä jännitti aika paljon ne ekat 15 minuuttia. Kyllä siihen sit tottu tähän meininkiin, mut vähän huolestuttavaa välillä, kun miten läheltä jengi ajaa täällä. Skootterit on näille kuin siis normaali Suomessa olevi pyöriä. Jotkut käyttää kypärää, jotkut ei. Onneksi me ollaan vastuullisia, mut on toi aika. Kato nyt tostakin, ihan niinku millin päästä. Monet suomalaiset kuskit olisi ihan hädästää. Toisin kuin meitsi. Mennään poikien perässä. Skootterilla tää liikkuminen on tosi paljon nopeampaa. Musta tuntuu, että nää on kertonut se aika moneen otteeseen nää videoilijoon, mutta tää on jännää. Ja vaikka tääkin matka on 25 kilsaa, eli periaatteessa niinku Naantalista Turkuun, niin tunti menee. Liikenne on idästä. Ja kadut on kapeita. Ja liikennesääntöjä ei oo. Ja poliiseja en oo nähnyt. Tästä vaan, tiiätsä. Tälleen vaan. Engi ei kysele. Tää pitää vaan mennä. Roopella on vissiin vähän ruuhkaa tuolla, niin tultiin me nyt tähän jätskille hetkeksi venailemaan. Ja eiköhän siitä joskus tunnin päästä tuu. Ois se kiva autossakin istua, mutta syö nyt näitä jätskää elakka tässä sitten. Meidän uusi lemppari, Messi, chocolate-krispi. Ankara. Hei, ei oo tullut pariin päivään quote of the day, niin mikä on quote of the day? Jos haluut, niin tee. Ja jos teet, niin haluu. Tää alkaa menee diipeiks. Onks muuta? Ei. Tää on muuten jännä, tää on tämmös Sprite Water Lemoni. Tää on niinku normi Sprite, mutta tässä ei oo hiilihappoja. Jep. Se on niinku se maistuu veden terveellisyydeltä, mut sit siinä on Spritein maku. Mm. Eli aika testa. Super fresh. No. Tunnin matka takana. Nyt selvittiin tänne jonnekin härskille pimeälle kadulle. Ei kauhean pimeä, mutta ihan reellisesti tällä hetkellä ei ole mitään hajua, niin kuin missä mä oon. Tuolla on joku villikoira, parikin. Ja toi Airbnb-tyyppi sanoi, että se tulee hakea sen tiimin kanssa, mutta täältä jollain skootterilla ei niinku hajuakaan. Onks mä ois oikeassa paikassa, mutta katsotaan. Vähän jännittävää. Jätkin mennään vielä kybämina. Mä oon nyt vähän silleen, mä oon puol hädässä, että mitenköhän nyt mun täytyy operoida tää, mut kyllä tästä selvitään. Check, it's clear, yeah? Yeah. Alright, good. Thank you very much. See you. Yes. See you next. Drive safe. No niin, selvä. Missäköhän mä oon? Katsotaas, pistetään se Airbnb-äijälle vähän viestiä. Jätkät sanoit, että no 12 minuutin päästä tässä. Ne oli ottanut jonkun breikin, kun toi skootterilla ajaminen ei oo ihan helppoa. Niin nyt laitetaan viestiä, mä tallen siis numero Airbnb 2, koska tää on nyt toinen mesta, minkä mä varaan. Hello, I think I'm here. Täällä on joku juoksija. Hyvä, että on vettä. Ei huono. Täällä on niinku, tää on mielenkiintoinen. Vai onkohan tää kuule se temppeli, mitä se sanois? Toivottavasti kukaan ei vielä täällä kamoa. Hello, hello. Mikäs tää? I don't know. No, somewhere. Temple? No, I might, but not yet. You go to temple, you fix a room. Jaha, paikalliset kyselee, että meinkö mä temppeliin. Pistetään tolle äijälle sijainti, että se tietää, missä mä oon. Mä oon vähän hukas. Täällä on siis karmalaki. Tääkin on varmaan jo kerrottu jätkien toimesta, mutta täällä on siis karmalaki, joka tarkoittaa sitä, että näiden ei pitäisi varastaa mitään. Eli periaatteessa mä voisin jättää mun kamat tähän ja sitten käydään vähän tutkimassa mestoja vaan, mutta mä en ihan tiedä, luotaanko mä täysin tohon karman lakiin, mutta kyllä mä jotain tosta shopista otan. Don't steal anything, please. Mitäs täältä saa? Hei, vettä on hyvä juoda aina. Vesi maistuu. Otetaan vähän pullo vettä. Tää kyllä menee varmaan ykösel, mut menkööt. Täällä on tämmönen pikkusepä kaapila. Hi. Just the water. Mene joo. I pay with card, okay? I don't have cash. On mulla oikeesti, mä vähän huijasin vaan.
Mulla on vaan niin iso raha. Tai vesi maksaa tiiäks joku 7 000. Ja mulla on vaan 100 000 setele. Mulla taisi loppuun rahat tililtä itseasiassa. Mun debittipuoli on nyt käytetty. Ei ole taas sattu pelkoa vielä, niin rullataan nyt sit tota luottokorttia. Nyt jännittää kyllä tossa. What do you mean? No, don't worry? Yeah. No? Okei. Okay. Mitä helvettiä? Okei. Okay. Just. Okei, okay. I have some cash. But they're big bills. Yeah, that's good. Thank you very much. Okay. Nah. Thank you. You too. No niin, selvä. Mä veikkaan, että nää on Airbnb-äjiä. Toivottavasti ei ole lähtenyt mitään. Ei. Ei vielä. Täällä siis on aika paljon. Tuommoinen perusseteli on 50 000. Mitäköhän se olisi? Se on niinku 4-3 euroa. Vähän reilu 3 euroa. Ja niitä on paljon. Loistavaa, saa viestiä Airbnb-äjältä, että 1-2 minuuttia, niin sen staffi tulee käymään. Skoottereita on kaikkialla. Pelkästään skoottereita ja pikkukatuja. Autolla ei ole kauhean helppo kulkea täällä, mutta siitä mä oon vähän yllättynyt, että jätkeltu mun jälkeen vasta perille. Ne ottanut jonkun vähän pidemmän pitstopin, kun on ollut, että pitäisi kulkea vähän nopeammin. Silloin kun mä olin Malesiassa, niin oli paljon pelottavia tämmöset jotkut villikoirat. Tai miksi ne kutsutaan. Ne oli tosi sellainen hyökkääviä. No niin, vissi nää on meidän. Hello, hello! Yes, yes. Two of my friends are coming in a bit, so you know, but this is the luggage we have, yes. Mä en tiedä, miksi mä alan puhua tää tosi semmoista huonoa englantia, huh? Yes, they also have a scooter, so just one person needs to be taken with the scooter, okay? Yes. Niin, oli tosi uhkaavia jotkut villikoirat siellä Malesiassa. Mun tarinankerronta on nyt vähän huono. Niin, Malesiassa tosi monet villikoirat oli tosi uhkaavia. Koska siis, mä en tiedä mistä se johtuu, onko se silleen, että siellä kaltoin kohdellaan koiria niin paljon tai syödään tai jotain vastaavaa, mut me lähdettiin yhdeltä beach clubilta pois ja lähdettiin dallaa semmoista mäkeä ylös, että me oltiin menossa toiseen ravintolaan, niin siinä tuli 2 koiraa, meitä oli 4 tyyppiä siinä, 2 koiraa tuli siihen, ne alkoi murisee tosi paljon. Ja mä olin silleen, jou, että ne oli oikeesti semmosia ihan semi-iso kokoisiakin koiria. Siinä vaiheessa pikkusen sydän nousi kurkkuun, mä olin silleen, että mitä jos nää alkaa nyt niinku purea tähän, että sit tulee rabiesta jotain, mä olin ihan valmiina ottaa släbärin käteen. Mut loppui hyvin, kaikki hyvin. Oli aika tempting kohtaus. Saa nähdä, miten tuolta Airbnbiltä pitäisi päästä sit pois. Ei niinku hajuukaan. Laitetaan Kiselle tonne sijainti. Kise on aina toi jätkä, joka on se GPS siinä taustalla, niin löytää ehkä paremmin. Netti täällä on yllättävän niinku edullista. Mä otin ton liittymän tänne suoraan. Se oli 25 gigaa. En hirveästi muista, mitä mä siitä maksoin. Joku varmaan parikymppiä euroissa. Niin se on ihan siedettävä, nimittäin nyt mä oon pari päivää tässä ollut ja mulla on vasta mennyt 2.5 gigaa. Eli 10 000, niin ihan silleen cheapi. Kyllä mä viihdyn tää. Paikallinen autotallu, löytyy fast boat, ATV ride, cycling. Kaiken näköistä. Se mitä mä oikeesti haluan tehdä täällä on, haluan mennä siis surffaan. Hello friend, hello! Where are we going? Yeah. Which way? Yeah. Okay. Okay. Yes, good. Following. No niin, sit mennään. Eli joku lyhyt matka, mennään skootterilla. Ettei, tonne on aika vaikea löytää, niin tää ei vie meitä perille. Toi kämppä on jossain riisipellolla, ymmärtääkseni. Siellä oli aika makeita semmosia sijainteja. Kai ne tiedät. Tästä maa. Tonne en halus lippua, en nyt todellakaan. Jees. Tää on semikuumottava. Yski harha-askel, me ollaan ojassa ja mua sattuu sääreen. Ja sieltä tulee mopo vastaan. Miten se tässä operoit? No näinhän sä operoit. Niin. Meininki on erikoinen. Otetaan tää kokemuksena. Tossa on kans tie. Se oli vielä pienempi. Onneksi ei mennä sinne. Ollaankohan meitä kusetettu nyt? Tää ei näytä yhtään siltä, mitä tää näytti kuvissa. Mä vähän aloin huolestumaan. Tuttu kotiin köyllistä. Riisiä? Siis... Kattikaa, niin ei tässä mitään turvallisuuksia. Mä näen ilu ilmeestä tuolta takaa, että sieltä kuumottaa ihan paljon. Sillä mä kyllä ymmärrän, koska niin muakin. Tää on kuin F1-kaba. Kattokaa, kaunis. No niin, nyt tullaan johonkin seuraavalle mestalle. Hei, bambu. Entäkö selviytyis? Mitä? Tänne mennään. Vasemmalle. Ei toi kyllä varmaan bambu ollut. Ai nyt me ollaan perillä. Okei, okay, thank you. Oliko vähän kuumottava toi?
Pikku reitti siis... tuohon, ja mä ajattelin, että me tiputaan tonne ojaan. Ei, mutta siis se näytti sieltä, mua kuulutti siis ihan hirveästi ton äijän kyydin. Se vaan ajaa ihan kasuaalisesti. Tuo oli ihan, siis se yksi kohta, missä oli se joku 3 metrin droppi sinne alas. Mä olin silleen, että okei, nyt käy huonosti, että Ilu on varmaan pikkusen paineista. Äijä näyttää silleen, että sulla oli ihan chilli meininki. Mulla on ihan turvallista olla Iluunkaan. Kyllä säkin totuut tuohon. No joo. Kuvattiin semmonen... ylimielinen klippi tossa, kun käytiin syömässä vähän jätskiä, että joo, Raupe varmaan vähän ruuhkassa. Saman tien tulee viesti, että joo, mä oon johtajalla villalla, että missä on jätkät. Telkisti ihan niinku hirveen kauan. Mä editoin yhden reelsinkin siinä matkalla ja lepäsin. Ja... Mut hei, nyt ollaan ulkopuolelta tää ei kyllä näytä yhtään siltä, mitä tää näytti kuvista. Mut mennään katsomaan. Tää on joku salainen, koska tää on salainen reitti, niin tuolla on joku hirveä labyrintti varmaan vielä kääntyy joku, mikä se vaadekaappi ja sieltä näytti. Ihan totta, me ollaan ihan todella skutsis. Miten me päästään pois täältä? Kävellä. Niin, me tullaan näks hakea sinne koskella. Okei. Okay. Hello. Hello. Wow. Yes. No worry. Take your time. Okei, nyt päästiin perille. Tähän on sievä. Kohta tehdään room touri sit, kun täällä on siivottu. Projekt. Käänpä esittely. Tää ei meni jo dippaamaan. Mm-hmm. Mut tää on ihan magea paikka, että se näytetään noin bedroomit vikana. Tässä näkyy tää meidän oleskelutila, semilaaja keittiö, ihan pöytä, löytyy poolia, joku pistää sen setteen lataamaan. Meillä on jää... Aha! Okei, okay, ei meillä ole ilmastoa, vaan nosten Lidlistä 15 euroa. On hyvä. Jääkaappi. Täh? Okei. Okay. Hei, meillä on drinksut valmiina. Onks tää niinku vodaa vaan? Aika hyvä. Ei oo muuten vodaa. Kerro mulla mitä se on. Kookosta. It's coconut water. Äkennä, että se on noin kirkasta. Mä ajattelin, että se olisi vähän enemmän valkoisempaa. Mä olin, että se olisi ollut kirkasta. Yes. Löytyy kitcheni, piha-alue. Pitääks tästä tehdä semmonen episode, tiiätsä? Look at my crib. No nyt treenaat sitä asuntomarkkinaa. Kiinteistövälitystä. No niin, kiinteistövälitystä piti treenaa. Niin, tervetuloa tähän seuraamaan tätä blogia. Tää on hieno tämmönen 3 makuuhuoneen 6 henkilön villa-alue. Mikä paikan nimi oli? Ubudissa. Hinta semmonen 115 euroa yö. Löytyy aurinkopedit. Hyvä uima-alas, joka syvenee tänne loppupäätyy. Tää on varmaan joku tällainen kiva hengausmesta. Tää varmaan saadaan joku piknikki tehtyä, pihapiknikki. Se mikä tässä oli hauskaa myös tässä kämpäs, niin se mikä tässä pöydällä oli, että se. Ja tähän kuuluu siis breku. Ja nää tuo meille breakfastin tänne huomenna aamulla. Hei, pitää muuten pyytää aikaisin se, koska 8.15 lähtee, niin tyli... Joskus 7. Mitä? Se. 7.30. 8. 7.30 ehkä. Okei. 7.30. Tää kuuluu kaikki herkut. Se on hyvä. Täytyy erittäin luonnonvaloa tulviva makuuhuone. Ja näitä on 3 kappaletta. Nää on aika lailla kaikki samanlaisia. Kaunis joutsen. Hieno. Ja nämä kylppärit oli aika hienoa kans. Kiviä. Ja vessanpönttökin on laitettu tämmöisille korokkeille, että voit kuningas. Löytyy kylpyamme. Ja muuten tämmönen kaunis design ylipäätään. Ja täällä on tämmösiä laattoja. Hauskoja. Internet-yhteydestä sen verran, että täällä ei ole vaan yhtä wifiä, vaan täällä on 2 wifi ylä- ja alakertaa. Mä aloin nyt olla ihan elementissä, niin pääsen siihen fiilikseen, että voi vaan kuvata, ei tarvii editoida mitään, niin tää on oikein kiva. Maisemat! Vakuuttavat. Näyttää, että ollaan keskellä viidakkoa. Nää on niinku riisipeltoja, mitä ei pysty ihan hirveän hyvin enää hoidella. Mut kiva, että tässä on tämmönen partsi näkee vähän kauemmas. Tuo näkyy jotain ankkoi. Krokro! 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 Näettekö te ankkoja? Ne lähti karkuun. Krokro! Mä oon varis, ei teidän pitäis pelätä mua. Kaikki lähti karkuun. Täältä tää näyttää. Aika kauniit maisemat. Ja vähän on petollisen näköisiä pilviä, mutta jätkät sanoo, että täällä ei ole satanut. Juuri yhtään koko reissu aikana, vaikka täällä on sadekausi meneillään, mutta okei. Okay. Se sopii mulle. Löytyy toinen valoa tulviva, hieno 2 hengen makuuhuone. Otettiin totta kai doulupedit meille kaikille ja samanlaiset kylppärit myös näissä. Täällä viihtyy hienosti. Mä olen kun kotona, niin hirveä soija kyllä koko ajan, mutta mä dikkaan tästä. Kiva olla vähän jossain muuallakin kuin Suomessa. Terveisiä äitille, isälle, veljelle, vaikka sellaista ei ole. Just kun puhuin siitä, että ei ole vielä vettä tullut, niin nyt kyllä vähän tulee. Snadi kuuro, ei varmaan mitään isompaa, mutta vähän ikävä. Märkää on. On se.
soi sitten rintamalla vaan kärkeä. Nuori sotilas. Joo, nyt me tehtiin tässä vähän hommia. Roope kertoi mulle elämän viisauksia. Vähän joo. Niin nyt lähdetään syömään. Mitäs sit? En tiedä. Valmistaudutaan huomiseen koskiseikkailuun. Siitä tulee aika pitkä reissu. Kuulin vähän sinne koskiseikkailuun ajaa täältä joku, sanoks se 1,5 tuntia. 1,5 tuntia? 40 kilsaa. 40? Sä et oo tosissas? Toi me ollaan joskus 3 takas. Mut siellä on lounas. No joo, syytäkin ollaan. Se on elämää. Uusi paita. Uusi mies. Sanottakin se just, että se on elämää. Se on elämää. Yllättävän positiivinen kommentti kyllä. Mulla on kaikki hyviä. Hyvä. Myönnetään. Mikäs tässä? Kun katsotaan mitä taustallakin on, niin eikä tässä. Eiku niin, ja lähdetään lataa dataa lisää. Lataa dataa. Koska huomenna se 1,5 tunnin automatka, eli silloin pitää vaan lanittaa. Ja pitää lataa nyt dataa. Onks sul käteistä? Vitsi mulla. Kansi ladata toi Geometry Dash, niin sitä voi pelata offline tilassa. Okei. Kova. Solid. Solid Heikki. Tai mä katon huomenna ehkä autossa sen leffan loppu, mikä jäi eilen kesken. Ai se mitä sä olit kuvaamassa tuolla. Niin. Joo. Että jos jengi miettii, että mihin Ilu lähti eilen kesken videon, niin se lähti kuvaamaan yhtä elokuvaa. Enkä. Mä kävin treffeillä. Uskaltaa myöntää. Voi vähän. Miten meni? Hyvin meni. Mitä teitte? Käytiin yksillä. Oli itse asiassa, kun mä haisen, ei ollut mitään suunnitelmaa. Kun sä haiset! Kun mä haisen. Häitän! Ei ollut, no kyllä mä haisin, koska oli siellä saakeli kuuma siellä, kun mä oltiin syömässä. Ja sitten, sekin totta kai olettaa, että joo, mies päättää mitä tehdä. Sitten mä olin vaan silleen, että joo, niin kuin se piti olla navigaattori, koska ei mulla sitä juttua. Piti navigoida. Sitten mä vaan katsoin mapsista, sitten mulla oli sieltä iski joku potato head. Sitten mä olin vaan silleen, joo. Potato headi. Mä olin just kuullut, että Jason oli puhunut potato headis, niin joo. Käytiin testaa ja oli ihan hyvä. Käytiin yksin. Testisikö mitään muuta se ruokailun jälkeen tai juomisen jälkeen? Minkä maalainen? Ukraina, nykyään Lontoon asuva. Okay. Respectable. Joo. Olis teillä kivaa? Oli kiva. Ja oli ihan, kyllä se puhui ihan sodastakin vähän. Sä, niin kuin, tai ei nyt hirveästi puhunut, mutta silleen niin kuin ihan, että äiti, mutta niillä oli kaikki niin kuin kunnossa. Okay. Oliko se sen takia muuttanut? Siis, joo. Sodan takia muuttanut Lontooseen ja äiti asuu Tšekeissä ja olisiko pikkusisko Tšekeissä ehkä. Ja isä oli kulma, ei ollut ihan 10 vuotta tekemissäkään, niin se oli niin kuin hyvä. Tai tiedätkö silleen. Hyvä. Niin siis silleen, niin, että se silleen, ei ollut omalle kohdalle. Okei, okay, damn. Joo. Jos on isä ollut pois kuvioissa, niin ihme, että haki tuota niin kuin äijänikäisen. Äijänikäisen? Mä oon sitä 3 vuotta vanhempi. No, mutta toi Stacey silti silleen ollut. Niin. Äiti laittoi just viesti, oli kattonut viime video, että jätetään ovi vaan niin kuin auki. Niin äiti laittoi viesti, että nyt laittakaa ne ovet lukkoon tästä lähimiin. Nyt totellaan äitiä. Veljet. Hei, luki tän Roope Rannisto. Saadaan. Me ollaan mikään p***u ihan just imus. Luki tän Roope Kuvilalle päiväksi ja mennään. Vittu, me ollaan menossa huomenna. Koskeaan. Oho. Mennään laskemaan koskea. On muuten todella vaikea, jos tuo lähtee tuo. Okei. Tulee niin tuotte käytännössä mitään. Täällä ei tee mitään. Joo. No hei, äiti. Ei saatu lukkoa. Vaikka kuinka yritettiin. Eikö sä laita sitäkin? Mulla on läppäri ja kaikki tuossa pöydällä. Ei oo kauan. Juu. Ovi saatiin niinku melkein lukkoon. Kutu! Oho! Mikä? Nyt on jättihyttynen. Isoo kyllä. Mikä? Tuo! Okei. Okay. Laitaan paikalla ennen kuin mitään tapahtuu. Siis, onko hän kuollut vai? Ei, on kyllä tuo jalat liikkuu. Siinä ei. On monta. Niin on! Kaksi! Tuolla on liska tuo takaa. Mis? No, pitääkö tuolla välistä? Ai tuolla? Joo. No aika tappava näköisiä oli. Ei, mutta eikö tuo lisko sit pitäis mennä syömään noin? No varmaan noin isompi kuin toi lisko. Mä lähden härppiin vaan rokotteen kyllä tota kohdalla. Eiks mä näytä? Big ass people, tänne päin. Saakeli. Joo, tuo on vihan. Minun on nuin isoin äänykkää vielä tää. Eiks sulla ampias pesä? Niin, mä katsoin, että
Siinä on niinku... Tää mega-amppare. Jätkät niinku, missä me nyt ollaan? Me ollaan nyt niinku jossain megaviidakossa. Kyllä me nää seudut tunnetaan jo. Joo. Mä oon ennenkin ollut täällä matkanjohtajana ja aina ollaan päästy perille. Välillä siinä on kestänyt vähän ja välillä on kerennyt tulee vähän nälkä, mutta... Milloin? Kyllä me aina kotiin ollaan yöks selvitty, se on varma. Aina... Niin. Niin. Mä oon ainakin. No niin. Tää on jännä kyllä. Tää mesta on tällaista... Tää on niinku tosi vuoristoista. Kivi on tällaista laattaa, tai tie on tällaista laattaa. Hirveä määrä tällaista metsää. Tossa on aika megaleija kämppä. Toi näyttää uudelta. Sitä rakennetaan tosta. Joo, sitä rakennetaan ja siellä on valjaat ja kaikki. Ei tuolla varmaan valjaat tarvita tossa korkuun. Täällä ei valjaat tullut. Joo, ei todellakaan mitään tietoa työturvallisuudessa. Siinä on ravintola. Tossa on Villa Nirvana Banana Leaf Restaurant. Bananan lehti. Kannattaa öljytä niitä renkaita välillä. Tai ketju. Ketjuita. Ketjuja. Kolpauta! Hieno! Täällä on jotenkin kaikki ne uutta koko ajan. Jätket on täällä silleen, oh, taas näitä lehtiä. Ja mä oon silleen, wow, täällä on lehtiä! Mä just mietin samaa kuin äijä kyselee, että mikä tääkin laji on? Sit mä ollaan silleen vaan täällä näin kävellä, että ei kiinnosta näistä. Ei vaan, kyllä kiinnosta. Mutta... No eikö siis kyllä mä ymmärrän, että niin. On ollut 6 viikkoa täällä, niin kyllä nää on aika nähtyä mestoja ja juttuja, mutta tää on tätä viidekkoelämää. Ihan kuin selviytyis. Kuinka monta kertaa tuon referenssin voi heittää? Eli ihan kuin selviytyis. Onks tää ihan viimeinen päivä vai? Ai sen takia. Niin kolmas. Ouch. Ouch. Ikävä tunnelma. No mutta. Kyllä me pidetään sut. Sä oot meidän koskemattomuuden. Matkajohtaja Emil Kise. Kiiskinen löysi meille paikan. En tiedä kyllä onko tää auki. Täällä ei ole yhtään asiakasta. Onko tää... Ei, tää on tämmönen... Tää on Hiddenkemi. Hiddenkemi? Joo. Hello, hello. Yes. Something to eat? Yes. Mä käyn vähän tutkii tota. Yes. I'll be back in a bit. Niin täällä on siis uima-allas. Tää on varmaan hotelli. Joo. No, tää on ihan hieno. Tää on siis semmonen peru. Katsotaan. Kiiskisen mielestä tää on Hiddenkemi. Mulla ei oo ihan luottoa tähän vielä, mutta katsotaan. Katsotaan ihan kaikkea. Katsotaan ekaks menu. Nasi goreng. No. Fish and chips. Ja chicken curry. Chicken curry. Kana puuttuu kyllä. Oikeesti. Mulla on 3 slicea kanaa täällä. Mulla on... Noin. Ei oo kauhean. Äijä sai ainakin. Kanaa tuli. Ne. Ranui tippu vähän maahan, niin niitä on niin paljon. Mennään tarjoilijan puolesta. Ei mitään. Syyä ja sit jotain häräilyä. Ai niin tarvii mennä vielä töihin. Kui? Eikö niin joo? Ei oo videokaan valmis. Mut muuta on tehty kyllä muutenkin. TikTokit ollaan tehty. Sijoitettu melkein. Ja tähän kaikkeen muuta vielä, mut ei pysty nimeen nyt just. No on niin iso juttu. Ja niin. Ei voi kameruissa. Joo. YouTube tää lempisana, iso juttu tuossa. Suunniteltu tulevia asioita. Siinä on ne tärkeimmät. Pimeä kamera, mutta niin on kyllä äijäkin. Joo, Kelan tuet tuli, niin aletaan makselemaan vähän ruokia takaisin jätkille sitten. Että tosta vinkka. Meikähän nosti noi rahat eilen tosiaan. Mä leikkaan tosta. Annetaaks tippiä? Ei, älä nyt liikaa enää kai ainakaan. Anna tippiä. Onks mun noit? Me aletaan rankkoja aikoja tällä hetkellä. Se on kyllä paktos. Jos mä annan 2,80. Vain kun on hieno villa, niin ruvat pitää olla vähän piukissa. Joo. Siinä on muutama tonne. Ok. No, lähetäänkö sit? Joo. Kise kärrää. Ja hetken, nonni. Äijä kaikki rahat lähtee. Mä katsoin vielä. Video? Yes. Bye. Mushrooms? No. No mushrooms, just pizza. Without mushroom. Joo, no mushroom pizza. Joo, viime klipissä syötiin ja nyt syödään taas. Tossa välissä tehtiin vähän hommia. No. Pizza pohja täällä aika monessa paikassa kyllä tämmönen halpa, mutta... Se on niinku halpa, mutta... vaikea tehdä ilmeisesti. Jep, tää näyttää semmoset perus Jotko Rötkerin paikasta pizzaa. Siis nää, musta on tää pakatte pizzaa. No joo. No niin. Kyllä. No. Jotain. Tää on todella ällättävää. Anteeks, mä laitan taskuun. Ei mua ole. Kyllä, no. Ei tää niinku pahaa oo, mut... Hei, vähän niinku... Tää on vähän tämmönen, mitä oli siellä ravintolassa jälkkäripastan jälkeen. Niin oli. On tää kyllä paremmin. Joo.
Huomen koskiseikkailu. Ei koskiseikkailu, kun kosken lasku. No, meni se seikkailustakin. Mennään Särkänniemeen. Joo, ei kai siinä. Kiitti, kun olette kattoneet ja nähdään taas huomenna. Joo, muista tilaa kliffa. Plus. Ei, ja koukus. Ai se mikä? Toi rimmas. Joo. Kaikki kolme alkaa puhua päällekkäin, niin äkkiä pois. Tilatkaa kaikki.